Tervetuloa Ainon ja Annen remppanurkkaan! Tänään me tutustutaan työkaluihin, koska mehän saatiin Ainon kanssa haasteeksi tuohon Nenäradioon koota kirjahylly. Ja tämähän ei tule olemaan meille mikään ongelma, koska me tunnetaan nämä työkalut jo aika hyvin. Anne tästä esitteleekin, että mikä tää on. Joo, tää on, tää on tämmönen ruuvisaha. Et silloin kun on vaikka liian pitkä ruuvi ja se pitää saada pienemmäksi, niin tällähän saa hirveän näppärästi sen poikkastua. Ja Aino, mikä sun lempityökalu? Mun mielestä, eikö se ole tää? Se on tää, ja tää on tämmönen niinku yhdistelmäavain. Et jos meillä on joku yhdistelmä, mikä pitää avata, niin tällä me sit tehdään. Joo, niinpä. Katsotaan, mitä niitä sitten tulee vastaan. Niin tämähän on hirveän mielenkiintoinen värkki, tää. Niin on. Se on joku tommonen niinku, se on jakoavain. Joo. Sä voit käyttää tätä. Joo. Ensi osassa me sit oikeesti kootaan jotain. Pysykää kuulolla. Nähdään silloin.